Circuloven Calm Serumi on superkosteuttava, tai on oikein semmonen tehokosteuttaja, mutta myös nimensä mukaisesti hyvin rauhoittava seerumi. Ja tää soveltuu silmän ympärysiholle, huulten ympärysiholle ja sitten tietenkin ihan koko kasvoille, kaulalle ja dekolteelle. Tää on erityisen hyvä semmoselle kuperoottiselle, reaktiiviselle, kuivalle, ärtyneelle iholle, mutta tietenkin siis tämän tehoista hyötyy aivan kaikki ihotyypit. Koostumukseltaan tämä Calm on ihanan tällainen, vaikka tämä on vesimäinen, niin tämä on myös maitomainen. Sen lisäksi, että tämä Calm sisältää 150 mg pakkausta kohden tätä polyglutamiinihappoa, niin tämä sisältää myös monelle ehkä tutumpaa hyaluronihappoa. Ja tätä on 1000 mg pakkausta kohden. Eli todella suuri määrä, ja nämä kaksi yhdessä on sellainen kosteuttava tehokaksikko. Polyglutamiinihappo on hyvin sellainen trendikäs raaka-aine, joskin jo pitkän aikaa olemassa ollut. Eli tämä tulee japanilaisesta nattokasvista. Tämä levitetään aina puhdistuksen jälkeen iholle ennen kosteusvoidetta tai kasvoöljyä. Calm toimii loistavasti myös kasvoveden tai hoitonesteen korvaajana. Calm on tällainen ihonhoidon must-tuote. Tällä pystyy korvaamaan niin monta tuotetta samanaikaisesti.